No, pariterapiaan kannattaa hakeutua mielellään jo vähän ennaltaehkäisevästi, mutta ennen kaikkea silloin, kun vuorovaikutuksessa on jokin pulma, tuntuu, että nyt en oikein ymmärrä kumppaniani, tai meillä on ollut vähän liian kauan semmoista viileää jääkautta täällä kotona. Nyt on syytä hakea ulkopuolista apua. Parit on yleensä hyvin tyytyväisiä, että 80% hyötyy ja loputkin ehkä kokevat, että tämä pariterapia ei ole vielä minua varten, tarvitsen yksilöterapiaa tai seksuaaliterapiaa. Mutta ylipäätään on niin tärkeää ja niin suuremmoista tulla kuulluksi ja kyetä tällaisina kiireisinä aikoina, joita me elämme, pysähtymään omien tunteiden ääreen ja avaamaan niitä, keskustelemaan niistä. Parit yleensä ovat hyvin epäileväisiä alussa, että voiko syytä löytyä sille, että me emme voi hyvin, tai voiko löytyä joku ulkopuolinen syy sille, että me emme puhu. Mutta meillä on nämä metodit, jotka on vanhoja, tutkittuja, luotettavia, yhä uudelleen ja uudelleen testattuja. Kyllä me saamme ongelmat auki. No, yleisimmät aiheet ovat jonkunlaisia syitä sille, että on tapahtunut vieraantumista naisen ja miehen välillä. Ja vieraantumista tapahtuu, kun on paljon riitaa. Esimerkiksi tutkitusti riidellään eniten lasten kasvatuksesta, jopa rahasta. Riidellään siitä, että milloin me löydetään yhteistä aikaa. Ja sitten kotityöt ovat eräs klassikko. Ja sitten tietenkin mustasukkaisuusriidat ovat vakavia riitoja. Eli pariterapiassa, esimerkiksi Väestöliitossa, parit varaa ajan ja he tulevat tänne, he käyvät ilmoittautumassa ja he istahtavat eteistilaan odottamaan. Ja psykoterapeutti tai psykologi tulee heitä noutamaan ja huone ei ollenkaan pelottava, vaan siellä on tämä terapeutin sohva ja sinne pari sitten istuu ja terapeutti istuu heitä vastapäätä ja alkaa kysyä kysymyksiä. Se, miten minä usein teen, on, että vesittelen sen tilanteen, että tervetuloa tänne ja minä olen teidän terapeuttinne ja tahdon teille ainoastaan hyvää. Mutta kuitenkin kysyn joskus todella tiukkojakin kysymyksiä. Niihin ei tarvitse vastata, kaikkiin ei tarvitse vastata, mutta minä tarvitsen tietoa, jotta voin teitä auttaa. Ja alan kysyä heiltä kysymyksiä, mitä he tuntevat, mitä he toivovat, miksi me olemme täällä tänään. Eräs tekniikka, jolla minä aloitan, on se, että kysyn kumpi varasi ajan ja sitten kysyn toiselta kumppanilta, että miksi sinusta olemme täällä tänään. Ja näin se keskustelu lähtee käyntiin. Me alamme ensimmäisellä haastattelukerralla hiukan kosketella niitä alueita, joissa ongelmia on. Jos keskustelu kiihtyy liikaa parin välillä, minä ilmoitan heille, että kohta minä istuudun teidän väliinne siihen sohvalle ja sitten me istumme siinä rivissä kuin varikset. Että ehkä ei ole hyvä paikka täällä alkaa riidellä, mutta sanotaan sen sijaan, minusta tuntuu pahalta, minua ahdistaa, minua pelottaa. Ennen kaikkea rohkaisen heitä ilmaisemaan tunteensa ja rohkaisen heitä siihen, että kaikki tunteet ovat oikeutettuja ja että meillä on mahdollista saada ne hallintaan ja päästä sitä kautta eteenpäin parisuhteen parantamisen pariin. Pariterapiaan ei voi tulla liian varhain, koska pariterapiaan voi tulla ihan opettelemaan niitä parisuhdetaitoja. Siinä on muuten valtava määrä taitoja, mitä ihminen tarvitsee osatakseen elää toisen ihmisen kanssa saman katon alla. Siinä on paljon sopeutumista, tämä tutustuminen, joka ei saa koskaan loppua. Ja ylipäätään se, että mä toisin itsestäni niitä hyviä ominaisuuksia takaisin kotiin työpäivän päätteeksi. Siinä on paljon opettelemista, myös yhteisiä sääntöjä, myös sen opetteleminen, että tämä ei ole enää sinkkuelämää, mitä tämä siis on. Me opetellaan nuorien parien kanssa myöskin sitä, että maailma ei ole nyt loppu ja elämä ei ole loppu tähän, että te olette nyt liitossa. Se on aika yleinen kysymys.
Ja annan luvan todella pitää hauskaa kahdestaan. Nauttia elämästä kahden. On tosi suloista, kun nuoret parit tulee ennen minkälaisia ongelmia kysymään, miten parisuhteessa pitäisi elää. Ja musta se on todella hyvä kysymys. Se on ihan normaali kysymys tämän ajan ihmisille, jotka luottaa asiantuntijatietoon. Me myöskin ohjaamme asiantuntemuksen äärelle meidän parisuhde-nettisivuille ja meillä on myöskin paljon muita palveluita netissä. On nettivastaanottoja, meille voi lähettää kysymyksiä netin kautta ja meillä on myöskin neuvova parisuhdepuhelin. Että on monenlaisia tapoja, joilla ihminen saa tänä päivänä tietoa siitä, miten parisuhteessa ollaan.